Varastokasaa tehdessä tulee ottaa huomioon kuivumista edistävä alustan tuulettuminen. Tasaisella alustalla voidaan käyttää yhtä riittävän isoa puunippua kasan keskellä tai käyttää alustan tasaamiseksi ristikkomaista rakennetta. Kone pysäytetään kääntämällä koneen keskiniveltä hiukan kulmaan, jolloin nähdään paremmin kuormatilaan. Taakan irrottamista kuormasta voidaan tarvittaessa helpottaa nostamalla taakka tiltin avulla pystyyn. Kasaa kootaan noin 2 metrin mittaisina osina, jotka nostetaan noin 5 metrin maksimikorkeuteen. Kasan pääty pidetään jyrkkänä. Myöhemmin kasan purkuvaiheessa se puretaan osa kerrallaan. Kasan tienpuoleinen sivu tehdään tielle päin viistoksi alhaalta asti ja tarvittaessa kasan päälle tehdään vielä lippa. Näin tehty kasa painuu tasaisesti, jolloin sadevesi ei pääse valumaan kasan sisään. Kasan peittäminen aloitetaan vetämällä paperia suoraksi kasan päätyyn ja nostamalla rulla kasan päälle. Paperin päähän ja kasan päätyyn asetetaan painoksi puuniput. Kuorman purkaminen ja kasan jatkaminen tehdään koneen kuormatilan puolelle, jotta taakkoja ei tarvitse nostaa valmiin kasan ylitse. Peittämistä jatketaan vaiheittain kasan loppuun asti.
Peittopaperin päälle laitetaan taakkoja painoksi noin puolet paperin pinta-alasta.